mukaan Helsinkiin. Joo, tänään minä ja minun pikkusisko lennetään Helsinkiin. Me ollaan matkalla kuvaamaan YouTube-sarjan Suomesta. Mähän on ruotsalainen YouTuberi, mutta mun perhe on Suomesta. Ja mä oon niin kauan aikaa nyt halunnut tehdä tämmöisen Suomen sarjan, mutta niinku ruotsalaisille. Ja koko sarjan niinku ajatus on, että mä haluan erilaisilla tavoilla verrata Suomea ja Ruotsia toisiin. Niin se on mitä me ollaan matkalla kuvaamaan. Matkalla Helsinkiin. Sano jotain sinä. Lähet siinä. Me tullaan teille. Meidän lento lähtee 40 minuutin päästä. Ootko ready Helsinkiin? You may say I'm a dreamer. Oj, hon vill bli upptäckt. Ja miksi mä puhun suomen kieltä tässä vlogissa? Mähän tuun tekee kaikki nämä sarjat ruotsin kieleksi, mutta mä ajattelin, että mä vloggaan koko tämän reissun TikTokiin ja että mä teen joka vlogin ruotsiksi, mutta myös suomeksi. Vaan sitä varten, kun mä tunsin, että se voi olla kivaa ja sit myös, kun mä haluan puhua suomen kieltä paremmin. Ja tää voi olla hyvä tapa harjoitella kieltä. Ja nyt me oltiin saavuttu Helsinkiin ja Henkki koitti tässä nostaa mun laukun vähän nonchalant. Oliko tuo teidän mielestä nonchalant? Sitten me otettiin taksi hotelliin ja tää on meidän huone. Oikein nätti mun mielestä. Ja tää ilta me haluttiin vaan ottaa ihan rauhallinen ilta. Kun huomenna alkaa niinku työreissu officially, niin nyt me haluttiin vaan ostaa vaikka mitä snacks, mitä kuulosti hyvältä. Ja sit me vaan katsottiin telkkaria ja oltiin iloisia, että nyt ollaan Suomessa. Ja tää oli tämä päivä. Huomenna alkaa kuvaaminen. Hyvää yötä!